tehdään varhaiskaalista salaattia. Minä rakastan kaalia ja nyt tämä varhaiskaali on tullut kauppoihin, niin mä oon tehnyt muihin ruokiin ja on paistanut pannulla ynnä muuta, niin mulla on tässäni jäljelläni 450 grammaa kaalia. Ja sitten tässä on 1 suippupaprika. En ole varma, laitanko tätä kokonaan nyt tätä suippupaprikaa. Tässä on 125 grammaa painaa tämä suippupaprika. Katsotaan sitten tuo määrä, kun mä oon tehnyt sen, että pistetäänkö puolet vaan tästä. Eli tähän tulee ainoastaan vaan kaalta ja paprikaa. Ja tätähän kutsutaan siis, tää on semmonen kuin pizzeria-salaatti. Ja mä oon ainakin syönyt tätä joissakin pizzerioissa. Ja on myös joissakin tämmöisissä kebab house-taloissa, niin on myös on syönyt tätä samanlaista salaattia, eli tosi edullista salaattia. Mutta tehdään ensin kastike. Eli tehdään tähän purkkiin kastiketta ja laitetaan siihen niin rypsiöljyä. Ihan on täys purkki mulla, niin laitetaan siihen 3 ruokalusikallista öljyä. Noin. Ja sitten laitetaan saman verran 3 ruokalusikallista omenaviinietikkaa. Yksi, 2 ja 3. Tämähän sopii siis tosi hyvin grilliruokien kanssa tämä salaatti. Tämä on aivan mahtava makusta. Sitten siihen laitetaan sokeria. Niin, minäpäs otan toisenlaisen lusikan. Eli tähän tulee, mulla on nyt sirosokeria tähän, niin laitetaan 1 ruokalusikallinen sokeria. Sitten laitetaan suolaa 1,5 lusikallista. Noin. Ja mustapippuria 1,5 lusikallista. Noin. Ja sitten ravistellaan. Ja maistetaan vähän. On hyvä. Ja annetaan tämän nyt tässä tekeytyä. Tuo sokeri saa tuolla vähän sulaa. Jos haluaa, niin sitä voi mikrossakin sitten. Mulla on nyt sirosokerinsa aika hyvin tänne liukene. Sitten otetaan käsittelyyn tämä kaali. Näin. Niin mulla on tämmönen, minkä mä oon aikoinaan kirpputorilta ostanut tämmönen. Niin mä raastan sen nyt tähän näin. Mutta vaihtoehtona, kun mä haluan, että se on oikein niin ohutta suikaletta, niin voi tehdä esimerkiksi juustohöylällä. Näin. Tai sitten raastaa tai leikata
puukolla ihan ohuita suikaloita, mutta mä teen tolla noin, kun se on niin kätevä, niin mä laitan sen. Niin. Ja nyt kun mä teen tällä raastimilla, niin mä en poista tätä kantaa, koska tää on helpompi käsitellä näin. Mutta tietenkin, niin jos leikkaat puukolla, niin sitten kannattaa kantaa ei laiteta siis tähän salaattiin. Mä raastan tän vaan ihan näin tästä. Noin. Ja jatketaan. Noin. Ja sitten tietenkin nämä, jota jää tähän, jota on vaikea raastaa, niin sitten puukolla vaan pieniksi. Ihana ohutta suikaletta. Laitetaan tänne. Siellä on nyt ihanan, ai että, varhaiskaali. Tää on kyllä niin hyvä salaatti, että tämäkin varhaiskaalisalaatti, mä oon tehnyt paljon erilaisia, mutta nyt tulee tää tämmönen pizzeria-salaatti, eli kaali paprikasalaatti. Sitten tämä paprika. Mä otan ensin tästä näin, niin tää on huuhiltu. Niin mä otan tästä niin reilu puolet. Ja täällähän ei ole siemeniä ollenkaan. Niin. Tämänkin voi, jos haluaa, niin tuolla vetästä. Mutta minä leikkaan sen ohuiksi suikaleiksi tällain puukolla. Leikataanpas tosta puoliksi vielä. Siellä nyt on puolikas paprika, katsotaan riittääkö se. Laitetaan vielä lisää. Suippopaprika on ihanaa, kun se on aika makeeta ja aivan mahtavan makuista paprikaa.
Joo, kyllä mä laitan kaikki. Pistetään kaikki sinne. Tuolta siemenet pois. Ja tää on helpompi tosiaan niin pilkkoa täältä niinku nurjapuolelta. Toi on tosi liukas toi päällinen. Näin. Sinne meni kokonaan yksi suippupaprika, joka painoi 125 grammaa. Yes, nyt on hyvä. Tää on niin hyvää salaattia kuin olla ja voi. Jep, sit mä vähän siistin näitä paikkoja ja lisätään toi kastike. No niin. Aivan ihana salaatti. Ihanasti tuota paprikaakin täällä. Joo, ja sitten tässä on tämä kastike. Ja maistan sitä. Otetaan lusikka tosta. Kyllä on hyvä. Ja sitten tämä kaikki laitetaan tänne. Ihanan etikkainen. Eli tässä on saman verran nyt etikkaa ja saman verran öljyä. 3 ruokalusikallista rypsiöljyä, 3 ruokalusikallista omenaviinietikkaa, 1 ruokalusikallinen sokeria, sirosokeria ja puoli lusikallista suolaa ja pippuria. Siis tämä on niin ihana lisuke salaatti. Minä otan nyt tästä puhtaalla haarukalla maistiaiset. Vaikka tämä ei ole ollut tämän kauemmin tässä tämä kastike tässä salaatissa, tämä on niin hyvää. Suosittelen kuulkaas tekemään. Just tällä samalla kastikkeella, niin tästä tulee todella hyvä.